Samesaru on yli 60-vuotias kuopiolainen yritys, joka valmistaa rullamuovauskoneita ja muita ohutlevyteollisuuden laitteita ja laitekokonaisuuksia. Toiminnamme keskiössä on innovatiivisuus, joustavuus ja erityisesti korkea laatu, niin itse koneiden kuin koneella valmistettavan lopputuotteiden osalta. Juuri näistä syistä IFM on ollut meille loistava kumppani. Meidän koneet menee pääasiassa vientiin, välillä hyvinkin kauas, ja IFM on maailmalla tunnettu nimi, jota ei tarvitse asiakkaalle perustella. Varaosasaatavuus ja tuen saatavuus on myös hyvä ihan ympäri palloa. Maailmalla Samesaru tunnetaan laadusta ja erityisen kattavasta servicetoiminnasta. Me pystymme toimittamaan varaosia ja tukea myös kaikkein vanhimpiin koneisiimme. Automaatiotiimin kannalta tämä tarkoittaa sitä, että meillä on etäyhteys lähes kaikkiin toimittamiimme koneisiin. Kun vuonna 2024 siirrymme käyttämään IO-linkkiä ja Moneata, huomasimme paljon etuja varaosalaitteiden toimittamisessa. Kattavampi diagnostiikka myös helpottaa vikatilanteiden selvitystä. Projektien laajuus vaihtelee meillä paljon, riippuen siitä, että minkä verran konetta räätälöidään asiakasta varten. Toisaalta myös aikataulut on projekteissa usein hyvin tiukat. IO-Link-laitteiden käyttö, erityisesti kenttähajautusten, on tuonut meille paljon joustavuutta sähköasennuksiin ja pienentänyt meidän sähköasennuksiin kuluvaa aikaa merkittävästi. Joidenkin koneiden osalta me on pystytty tekemään sähköasennuksia jo ennen kuin meillä saapuu edes sähkökeskus tai mekaaniset asennukset on täysin valmiita. IO-Link-hajautuksien käyttö on tuonut meille myös joustavuutta, koska yhden anturin lisääminen ei vaadi enää mitään muutoksia sähkökeskuksiin. Pyrimme kehittämään meidän tuotteita ja ratkaisuja jatkuvasti. Automaatiotiimissä suuri osa ajasta kuluu uusien ratkaisujen kehittämiseen ja testaamiseen. Vähän väliä meillä nousee uusia ideoita tai anturitarpeita. Näissä IFM on ollut erinomainen kumppani, kun olemme saaneet testata uusia laitteita testiympäristössämme ennen niiden varsinaista käyttöönottoa tai linjankoeajoa. Tämä on helpottanut huomattavasti meidän työtämme sekä pienentänyt koeajon riskejä.